Sapi Design on kuopiolainen yhdenmuotoilijan yritys. Saan inspiraation työhöni luonnosta, joka saattaa joskus tulla ihan pihapiiriin asti ilahduttamaan ja hämmästyttämään. Käytän tuotteissani pääasiassa kotimaista värjättyä lampaanvillaa. Sapi Designin tuotteet valmistuvat alusta alkaen käsin tehden, ilman koneellista apua. Lampaanvillaa ja vettä ja saippuaa käsin työstämällä. Tekniikoina käytän märkähuovutusta sekä neulahuovutusta. Villa on hyvin monipuolinen materiaali. Neulahuovuttaminen mahdollistaa kolmiulotteisen muodon tekemisen sekä tarkkojen yksityiskohtien valmistamisen. Märkähuovutus mahdollistaa laajojen ja isojenkin pintojen valmistamisen. Lisää tuotteita näet Sapi Designin verkkokaupasta sekä tietysti Ylä-Savon Expo-messuilla Iisalmessa huhtikuussa.